Dobra utra! Näinhän siinä sitten kävi, että Venäjän presidentti Vladimir Putin tulee kuin tuleekin tänne Helsinkiin ja presidentin linnaan ensi keskiviikkona. Ja Putin aikoo vierailla myös Suomen linnassa. Tuskin se kuitenkaan sinne tuolla Suomen linnan lautalla menee, niin kuin tavalliset kuolevaiset vierasvenelaiturissa näkyy olevan hyvin tilaa taas kerran. Ehkä siihen mahtuu jopa Venäjän laivaston lippulaiva Admiral Kuznetsov, jonka kerrotaan olevan niin pitkä, että sitä pitkin pystyy ihan kantta pitkin tallustelemaan Suomenlinnan. Näin ainakin se vanhan vitsin mukaan. Jälkimaailma, seisot täällä omalla pohjallasi, äläkä luota vieraan apuun. Työmarkkinasyksy, sen kun ottaa lisää kierroksia, vaikka kesä on vielä parhaimmillaan. Nyt viimeksi vientialan liittoja kummastuttaa suuresti se, että julkiselle alalle havitellaan vientialaa kovempia palkankorotuksia. No, mikä siinä, jos Rinteen hallituksella rahaa riittää, kun kuulemma 100 miljoonaa pitäisi saada julkisten naisvaltaisten alojen palkankorotuksiin lisärahaa, että saataisiin vientiliittoja kovemmat palkankorotukset nähtäväksi jää. Ja kilpailukykysopimuksen kanssa tietysti tapellaan. Jos oikein muistan, niin kilpailukykysopimus aikoinaan sorvattiin sen takia, että saataisiin kiinni Saksan ja Ruotsin etumatkaa kilpailukyvyssä. Ja nyt sitä kai on sitten saavutettu jopa niin paljon, että Saksassa on aivan kasvu hyytynyt. Ja mitä Saksa teki? Nosti palkkoja 4%. Tulee vaan mieleen, että pitäisikö tässä nyt ihan aseveli hengessä jäädä pikkuisen Saksaa odottelemaan, ettei se ihan putoa kyydistä. Tai tässä voisi olla ihan vientituote tämä kilpailukykysopimus, nimittäin Der Konkurrenzfähigkeitspakt. Ville Skinnari, bitte schön. Lopuksi ministerien avustajista, joita on kuulemma ihan liikaa, vaikka toisaalta täällä Korkki-TV:ssäkin kyllä kerrottiin avustajien määrä jo heti hallitusneuvottelujen päätyttyä. Ja on kai se tavallaan ihan selvää, että jos Sipilän hassujen vaalilupausten takia edelliseen hallitukseen tuli liian vähän avustajia, liian vähän ministereitä ja jonkun mielestä liian vähän puolueitakin, niin ja sille Bernerille Raasulle ei riittänyt yhtään avustajaa, olisi ehkä pitänyt, niin on kai se ihan selvää, että jollain tavalla vähän ne avustajien määrät väkisinkin tuppaavat kasvamaan. Jos puolueiden on pakko siirtää työntekijöitä valtion palkoille, niin olisi kai kuitenkin ollut ehkä aavistuksen verran reilumpaa korottaa puoluetukea. Tässä se saattaa se ongelma tosin piilläkin. Kas siinä oppositiokin olisi saanut lisää rahaa. Ehkä juuri siksi.